Järpisikuus, remut kireistä, päivää kaikille! Tehdäänpä tämmönen juttu teillä. Meidän pitää näitä naurutaan saatu valmiiksi, niin mitä kaikkea mittatuhteet tosta noin. Ja sitten tosta voi. Ja no siellä, siinä on parakone valmiina meillä. Tuolla on vielä valmiina tuo. Tuo, ostetaan tuo lyhyempi kalva, parempi. Tuo homma, niin laitetaan tuo lyhyempi. Mut ennen kuin täällä tää lyhyen pää vaihdetaan, niin me nyt otetaan tämä pois tästä ensin ja hälyttiin viettiin remottireistiä. Näkö on siinä yhdelle ihmiselle. Mut ennen kuin laitetaan remottireistiä, että purruvi, päätä suuhun. Laitetaan tasaisesti tätä vasten, tasaisesti. Me saadaan tasaisesti tämä ja tämäkin tasaisesti. Laitetaan kiinni tässä kokonaan tähän noin. Tämä tasaisesti tuo tasaisesti, niin sitten papporataa toistamaan. Kiinni se ei liiku mihinkään, sitten seuraava ruuvi. Kehi ja laitetaan tuo tasaisesti. Noin, sitten seuraava ruuvi kehi. Tää ruuvi. Tervet pitää ruuvia lisää joskus pyytää. Vittu on häikälää tuo. Tuo häiristää. Rakko on joku kisuli. Lähtee ympäri Suomen maahan. Niin, sitten tätä. On hankalaa kuin tiipattu sormi. Seuraava potilas. Siitä Saarinen ja se olisi siinä nyt se kiinni. Sitten laitetaan tämä takas paikalta. Tämä. Tämäkin tänne tasaisesti suurin piirtein tähän. Otetaan lauta helvettiin siinä. Ante Kironen mun sanoi niin sanotti. Sitten laitetaan tämä kiinni. Otetaan täältä. Nyt on se menee kiinni tuolla, että se tästä. Hekki. Sitten täältä menee seuraava tilas. Noin. Sitten mä laitan tämäkin. No, tippuko pipsuli. Tippuko peppsuli. Tästä laitetaan tasaisesti näin. Ei tästä vaan tilitältä. Arva mitä tästä tulee. No. Jos se kun tietää, niin arvataan. Mitä tulee, niin arvaa ihan oikeesti. Ja kun tietää, mitä tulee, niin saa 10 pakopeikkaa. Paku.
joku tietää, mitä tulee, niin... Siitä vaan kerkoa minulle kiinni. Mitä tästä tulee? Jos tiedätte, mitä tästä tulee, niin... Tätä tulee, niin... Niin, voitte kertoa minullekin. Kuka tietää, mitä tulee? Tästä. Sitten on hyvä tuopi sää kuvata. Sitten tota tuon. Kohan tasa sitten tänne päin vielä. Tossa. No, siellä yksi rubriine. Siis seuraava ruuvi. Tuli. Nyt voit liikuttaa sen sinne päin. Ai mitä nyt tulee tästä, niin saatte ihan oikein arvata. Ihan oikein arva reikkiä tehdä tästä. Niin. Eli meni ihan nappeus oma tuokiriitsi. Tuolta oli. Tuosta palaa käsiä. Ei saa olla hänellä palaa käymättä kädet. Lavoitreikkä kiittää ja kumataan tähän. Se on moi kaikille, moikka! Järpisi kun remonttireiskä jatkuu. Tervetuloa tähän ohjelmaan valiin. Nyt meidän ohjelmasta on tämmöstä mitä säätöä, niin mitä tehdään maata. Me ei nähdä mutta mitään, te ei näette mitään, mutta minäpä näin rohta teille mitä pitää maata ja mitä me maalataan täällä. Niin, mä en täytä seinää, niin pitää mä seinän varovasti varata, niin... Me ei nyt täällä kameraa sinne tee, kameraa ei saa sinne tänne päin, niin tää kameraa täällä täällä kuvaa, mutta nyt näet jotenkin näette, niin... Tämä seinä pitää mainita, koska tää seinä on vähän... Monta vuotta sitten on maalattu, niin aiko olisi haalistunut ja maali on haalistunut. Niin pitää sitten tästä kerrallaan.
tänne seinäkin. Kuumat hellit, kuumat paistala minulla tää nyt, koska täällä on niin. Kuuma. Että ei jaksa palata tuunia, mutta pakko tehdä tuunia painaa, niin tämmöset helteilläkin kun kaikki on tottunut, että talvi on talvi ja kesä on kesä, niin tämmössä on homma, jos maalataan jotain, maalataan ja haluta maalataan jotain rakennusta, niin järpisi kuin remonttireikkaa voi tuoda maalaamaan teillekin ihan mielellään. Että ei siinä mitään väliä, että minkälaista hommaa teistä haluatte, että tää on, niin voi tulla maalaamaan teillekin maalaamaan. Maalaamaan remonttireiskä maalaamaan. Remonttireiskä vaan nyt ei. Oli tuo ampinen joku, mitä tuota olikaan, niin tuli ikään pyöritä meille tuota ympärillä, niin piti vähän aikaa. Mutta tämä oli tässä tämä kerronen. Aikana ja laitetaan penkkä vielä kiinni teille, kun tää oli tässä tämä osio, niin nähdäänkin jostain vähän uvetta. Se on moikkeja moikkeja, Jerppi 96 remonttireikkaa kiittää.